Oikein hyvää päivää, katsojat. Tiedättekö mikä vuosipäivä on? Varmaan otsikosta tiedätte. Minä olen tehnyt nyt 9 vuotta YouTubea. Ja se on aika pitkä aika minun mielestä. Ja videon teen siksi, koska se on mun mielestä aika mä oon aika tyytyväinen, että mä oon aloittanut 9 vuotta sitten YouTube-tekemisen, vaikka mä en tehnyt kunnolla videoita siis, mutta kuitenkin sain tehtyä jotakin ja on jatkanut 9 vuotta koko ajan YouTubea tähän asti. Vaikka nyt niitä videoita ei niin paljon ole tullut, mutta tässä nyt olisi 9 vuoden spesiaalivideo. Ei muuta kuin videon pari. No niin, eli ensimmäisenä niinku pelinä, totta kai me pelataan siis, koska spesiaalivideo ja mä tykkään peleistä. Eli pelinä on Boxer Roulette. Ootte varmaan kuullut pelistä ja se on tämmönen, miten sen sanoo, tämmönen Russian roulette-peli periaatteessa. Ja semmonen, saatte nähdä, mennään peliin. Elikkä tälleen alkaa ja annetaan tuosta ovesta. Ja sitten tulemme tähän dealerin kanssa, eli täältä otetaan näin. Ei voi laittaa Y. Et tarvitse tilaa. Se on meidän nimi. Tässä on 3 roundia ja yksi oikea panos ja 2 feikkipanosta. Okay. Mä veikkaan, että tää on blankki, eli ei oo panosta. Okay. Se on nyt 50-50. Mä otan sen 50-50. Ja sieltä. Niin, ja kun siellä oli vielä se yksi blankki, niin se nyt käytti sen ja 3 oikeaa panosta, 2 blankkia. Okei, hidden sequence. Semmoisessa järjestyksessä, mitä mä en voi tietää. Se on aika iso mahdollisuus, että se on normipanos, niin mennään sille. Joo. Kyllä, niin se olikin. You're the Twins. Kyllä. Level 2. Tehdään tästä vähän kiinnostavaa. Okei. Jokaiselle 2 tavaraa. Tuolla saa tupladamaken. Tällä saa elämää takaisin. Nyt on paha. Kyllä mä veikkaan, että se on blankki. Mä oon aika varma siitä. Jaa, no. Ei maha mitään. Se ei ollut blankki. Sitten lisää. Mitä mä saan? Okei. No niin, elikkä 2 oikeita panosta ja 2 feikkiä. Tehdäänpä näitä, katsotaan täällä. Voin katsoa. Okei, tässä tuli vähän häiriköintiä. Mä en nyt katsonut, että kumpi se on, mutta enpä ala katsomaan videosta, eli vedetään nyt tälleen, jos se oli se taisi oikea panos. Mä en ihan varma, että testataan nyt omaa tuuria. Noniin, se oli. Okei, elikkä Okei, enää
ei tule häiriköön, mutta siis nytten olemme pystymme tekemään. Elikkä okei. Toivon mukaan se on blankki sille vielä. Okei, yksi blankki. Mä sain auki. Kyllä me taitaa vähän tosta sikaria pitää kylkeä, että jos sä saat tupladamaken, niin sitten on vähän pahatella. 3 life rounds, 2 blanks. Right. Otetaan tosta vähän sytkärillä. Otetaan vielä toinen. Siis mä en menetä mun kuoroa tässä, joka on todella hyvä. 3. Elikkä tällä pystyy läpäiseen yhden panoksen sieltä. Okei, se oli blankki. Elikkä nyt se on aivan varmasti oikea panos. Okei. Alright. Ei ollutkaan. Ei, silloin on 3 panosta, niinkään ampua mua. Ai. Se pystyy 3 kertaa. Tai ei se nyt 3 kertaa voi koska vuorotellen, mutta... Joo. Tosta noin vaan. Siellä on niitä panoksia. Ja sitten saa muhun suoran panoksen vielä yhden pakosta. Ellei se sitten tahalleen ammu ittiensä. Joo. Elikkä. Joo, tuo on hyvä. Kyllä. Noniin. Ja... Tää on kyllä paha. Sillä on tupladamake, elikkä meillä on pakko ottaa yksi tommonen tupakki tosta kylkeen. Noniin, elikkä sitten katsotaan tällä. Onko sillä oikea panos? On. Elikkä me ammuttaa sillä sitä. Ja nytten sekin polttaa yhden. Se veikkaa, että siellä on panos. Eipä ollut. Elikkä siinä on todella iso mahdollisuus, se on taas blankki. Vedetään tämmönen yksi kalja tästä ja... Ai. Se voi olla blankki, tai sit se on oikee. Mä sanon, että se on oikee. Oikee panos. Eipä ollut. Okei, meillä on pienet mahikset tänään. Vähittää, koska menee. Mutta se on nyt oikea panos. Ei ollu. Ok. Eikö niin, kun ne loppunen panokset? Joo. Okei. Nyt on kyllä... Nyt on hyvät mahikset. Noniin, elikkä... Noniin. Joo. Nyt jos se vetää tupladamaken, niin... Se on siinä. Näyttääpä sille, että... Kyllä se riittää tämmönen yksi kerta tätä Boxer Roulettea. Mutta ei siinä. Vaihdetaan siis peliä. Video ei lopu vielä, mutta vaihdetaan peliä. Noniin, ja toinen peli on sitten Lethal Company. Monet tietää tästä pelistä, monet ei. Elikkä tää on tämmönen peli, missä sulla pitää kerätä metallia ja semmoista. Elikkä ei siinä. Mennään vaan pelin pariin.
No niin, eli Lethal Company. Welcome to your first day on the job. This is your very own autopilot. Ei meidän tarvitse kuunnella siis jos te haluatte kuunnella, kattokaa ihan joku muu video. Elikkä mä oon siis pelannut tätä aika paljon. Siis, elikkä täältä otetaan kuita, elikkä näytetään nyt esimerkki, täällä on kuita. Moons, Experimentatio, Assurance, Vow, Offense ja tommosia. Me otetaan Vow, koska siellä ei oo mitään erikoista, niin siellä on turvallista olla. No sitten ehkä semmonen, mikä pitää ostaa, niin kuin Shovel. MTC. Ja ei muuta kuin Start Ship. Tämmönen paikka. No niin. Elikkä ootapa kun mä muistasin. Elikkä tänne tulee se ship, että mä saan sen login. Tuleeko se? No niin! Sieltä se tulee. No niin, läpi. No niin, elikkäs. Jos mä oikein muistan, tässä on laiva, alus. Niin meidän pitää mennä tänne suuntaan, jos mä oikein muistan. Elikkä meillä on lapio, sillä mä voin päiskiä niitä monstereita. Siis tätähän on totta kai siis Lethal Company on totta kai parempi pelata monen kaverin kanssa, mutta nyt kävi tälleen, että piti alkaa pelaamaan yksin tätä, mutta ei se haittaa. Aina voi pelata pelejä yksin. What do you mean by that? Visibility low. Täällä on semmonen, jossakin vuotaa. Mä en näe mitään. Tässä alkaa näkemään. En mä nyt tiedä. Eikö niin tulla toinen vuoto, niin sekin vaikuttaa. Siis pimeätähän täällä on. Saakit. Kuolihan se. Nää on niin tyhjiä nää paikat. Valus. Tää vihaa. En voi tappaa sen. Se on vihainen kun mä et mä saa. Ahaa. Nyt ei kuulosta niinku ystävälliselle porukalle. Oh, wow, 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 wow. Oh, wow, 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 ei, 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 ei. Me ei todellakaan tää. Aha. Pitääkö tää aina pukata mua ötöllä? Tässä tapahtuu jotain, jota ei voi järjellä selittää. Kylläpä noita ötököitä riittää. Kyllä noita piisaa tänne. Jos tykkäsit tästä videosta, pistä tilaukseen ja tykkää tästä videosta. Mun saavutus, tai siis tavoite, olisi 1000 tilaajaa tämän vuoden aikana. Se ois moro.